Asianhallintakin voi olla sujuvaa ja miellyttävää. Jouni ja mä ollaan käyttökokemusasiantuntijoita. Me suunniteltiin Dynasti uusiksi niin, että se tukee entistäkin paremmin teidän asianhallinnan ammattilaisten päivittäistä työtä. Uudistuneen Dynastin käyttö on nopea oppia ja voi käyttää sitä myös tabletilla tai puhelimella. Asian käsittelyvaiheita on kätevä seurata ja suorittaa nykyaikaisella visuaalisella paneeleihin perustuvalla käyttöliittymällä. Luonnollisesti Dynasti noudattaa myös EU:n tietosuoja-asetusta. Käyttökokemusasiantuntijana Juuso ja mä ollaan vastuussa siitä, että Dynasti suunnitellaan palvelumuotoilumenetelmiä. Ja lopputuloksena Dynasti toimii intuitiivisesti ja näyttää nykyaikaiselta. Me ollaan päästy työskentelemään upeiden juttujen parissa. Meidän päätavoite on tehdä Dynastin käytöstä teille mahdollisimman mielekästä ja jopa hauskaa. No, miten me sitten lähdettiin etenemään tässä projektissa? Ensinnäkin me ollaan otettu mukaan aidosti asiakkaiden kokemuksia ja pohdittu yhdessä niitä muutoksia, mitä me halutaan tehdä tähän uuteen Dynastiin. Ja te asiakkaat halusitte Dynastiin lisää muokattavuutta, elävyyttä ja väriä, ja näin me myös teimme. Alkuvaiheessa me rutattiin paljonkin papereita ja heitettiin ne roskakoriin, kun meidän design ei heti loksahtanut paikalleen, tai me haluttiin ottaa asiakastarpeet vieläkin paremmin huomioon. Käyttöliittymän toteutusteknologiakin ja komponenttikirjastot vaihdettiin kesken projektin vieläkin paremmin. Olet varmaan samaa mieltä, että Innofaktorin 25 vuoden kokemus Dynastin kehittämisestä ja inspiroivat Dynastin kehitystiimin jäsenet ovat juuri niitä tekijöitä, joiden avulla me tehdään tämä uusi unias Dynasti. Ja tämähän on 100-prosenttisesti kotimaista laatutyötä.